Pip. Heippa ötökät, ihanat Indigo Ilvestarotista. Tässä on jo tulevalle täydelle kuulle tulkinta kaikille elementeille yhteinen, eli täysi kuu neitsyessä. Mä en ollut niin fiksu, että mä olisin kattonut näistä nämä kortit valmiit. Mä olin kattonut molemmista näistä pakoista, eli Moonology Oracle ja Moonology Manifestations Oraclesta. Mun piti etsiä ne kortit täältä valmiiksi, mutta minkäs teet? Tosiaan, se oli tässä melkein päällimmäisenä toisessa pakassa. Ota se, mikä resonoi, ja täällä loput sä tiedät, mitkä viestit on sulle. Tää on nyt vika täysikuu, niin kuin tämän astrologisen vuoden viimeinen täysikuu, ennen kuin alkaa uusi sykli uudessa kuussa Oinaassa. Eli nyt. Eli täysikuu neitsyessä take inspired action, eli toimi inspiroituneesti, tee inspiroituja tekoja ja you are good enough, sä olet tarpeeksi hyvä. Mulkulan ekana tuonne Manifestations pakan viesti ja se on tossa. Ei meillä mennytkään niin kauhean kauan. Mä luulen, että mä joudun tossa niinku selaamaan ja pelaraamaan. Ja teillä menee hermo. Take inspired action. Tämä kortti pursuaa Jumalatar-energiaa. Ja muistuttaa sinua, että vaikka on hyvä olla upeita unelmia, sun myöskin täytyy juurruttaa nuo halut ja toiveet ottamalla tai tekemällä tarvittavia inspiroituneita tekoja, eli action. Yhdisty taivaiden kanssa, mutta ota myös käytännöllisiä askeleita täällä maassa, maan päällä. Vedä puoleesi jumalallisen energioita tekemällä jotain, kuten esimerkiksi niin kuin checklist siitä, mitä sun tarvitsee tehdä, että sä voit manifestoida sun unelmat todeksi. Myöskin tiedä, että sinä olet 100-prosenttisesti arvollinen näille sun unelmille. Heitä romukoppaan itse kritiikki, itse epäilykset ja second guessing. No siis tämä epävarmuus susta, itsestäsi ja muita kohtaan. Manifestointibalanssi. Löydät tasapaino isosti unelmoimisen välillä ja käytännöllisyyden välillä. Manifestointimindsetti. On tärkeää uskoa omiin unelmiin, mutta meidän täytyy myös ottaa käytännön askelia niitä kohti. Tämän kortin energia tulee auttamaan sua yhdistymään todellisuuden kanssa, eli tämä aika on nyt sitä. Jumalatar-energia on isosti läsnä. Unelmat ja käytännöllisyys. Kalojen kausi. Aurinko on kaloissa. Kuu, täysi kuu neitsyessä. Niinhän se menee. Ihan loistava aika juurruttaa ne toiveet ja isot unelmat nyt siihen sun omaan todellisuuteen. Sitten mulkollaan tässä toisesta pakasta. Sinä olet tarpeeksi hyvä. Nyt on aika olla todella rehellinen itsellesi ja ymmärtää,
Mikä johti sinut kysymään tämän kysymyksen? Mikä sinulla on ehkä ollut mielessä liittyen asiaan X, Y tai Z? Oletko ollut liian nöyrä siihen pisteeseen asti, että olet pienentänyt itseäsi? Nöyryys on hyvä, mutta se voi mennä liian pitkälle. Ja tämän kortin nostaminen saattaa merkitä sitä, että sinä aliarvioit itseäsi. Sinun ei tarvitse olla supernäyttävä, vain hiljaisen varma siitä, että sinä olet tarpeeksi hyvä. Vaan toisessa päässä sinun täytyy myös rehellisesti vastata tähän kysymykseen. Oletko ollut liian nirso? Täysikuu Vaassa tarvitsee nyt totuudenmukaisia vastauksia. Kun olet ne antanut, sinun tulisi olla paljon helpompaa päästä sinne, minne haluat mennä. Sinun seuraavat askeleesi tulevat olemaan sinulle paljon selkeämpiä ottaa. Keskity yksityiskohtiin. Kova työ tuo tuloksia. Löydä tasapaino kosmisen ja tavanomaisen välillä sun päivittäisessä elämässäsi. Ja muita merkityksiä tälle kortille on liika murehtiminen houkuttaa lisää asioita sun elämään, mistä pitää murehtia. Oletko ollut ylikriittinen? Anteeksi pyyntö saattaa olla paikallaan. Nosteta omaa karmaasi tekemällä jotain hyvää jollekulle toiselle. Totta kai neitsy puhuu myös terveydestä, henkisestä sekä fyysisestä terveydestä ja tästä puhdistamisesta, oman tilan, oman kodin, oman mielen, oman kropan puhdistamisesta. Koskaan ei ole huono aika alkaa elämään vähän terveellisempää elämää. Siitä. No joo, katsellaan sitten kortit. Mä käytän taas tätä lahjapakkaa, mikä on ihana. Mä käytän sitä, koska mä haluan ja koska mä voin. Kuka näitä kortteja täällä katsoo? Eli se oli tää Dream Avenue. Tarot. En lue käänteisiä tästä pakasta, että tiedätte. Mitä viestejä tuo, mitä asioita, energioita tuo ensikuun julkaisuessa mun ympäröille? Eikö se ollut nimeltään Worm Moon, eli niin kuin matokuu? Oliko? Korjatkaa, jos mä olen väärässä. Korjatkaa. Lanttien kymppi. Lanttien kymppi pohjanuottina. Miekkojen kutonen. Maljojen kolmonen. Tätä on tullut ihan tosi paljon nyt. Tulkinnoissa näissä, mutta sitten noissa päivittäisissä kortin nostoissa kans. Ja sauvojen kasi. Mua pystyy seuraamaan myös Instagramissa ja Facebookissa Indigo Ilves Tarot. Sinne tulee Instagramiin lähinnä päivittäisiä tai ainakin melkein päivittäisiä kortinnostoja. Mutta pohjalla ihana lanttien kymppi. Tämä puhuu nyt niistä tavoitteista, mitkä
on täysin mahdollista saavuttaa, joku on ehkä saavuttanutkin ne. Lanttien kymppi puhuu kovan työn tuloksista, sitä, että viimeiset rutistukset on tehty johonkin ja nyt se voit oikeasti ottaa lepiä ja nauttia siitä turvasta. Lanttien kymppi puhuu turvasta ja vakaudesta, asioista, mitkä kestää pitkään, olkoon se sitten terveellisempi tapa elää, oikeasti joku terveellisempi ruokavalio tai mindsetti, vakaa, turvallinen työpaikka, missä sulla on niin kuin mahdollisuus kasvaa ja kasvattaa vieläkin, onko se parisuhde, mikä on turvallinen, mikä on vakaa. Tämä voi puhua myös perintöasioista, taloudellisesta tilanteesta, mikä tulee myös vakaantumaan. Miekkojen kutonen, jos on ollut myrskyisää sumusta, miekkojen kutonen puhuu siitä, että kohta pitäisi alkaa rauhoittumaan. Mun ääni kuulostaa vielä vähän kauhealle, eikö kuulostakin? Mulla oli rutto. Miksi mä oon niin kauhean ylpeä siitä? Mullapa oli rutto. Ei vaan, jos mun ääni kuulostaa karselle, niin se johtuu sitä rutosta. Tyyntä myrskyn jälkeen tämä meinaa siirtymää rauhallisempaan paikkaan emotionaalisesti, jollekin fyysisesti, mentaalisesti. Sitä, että nyt on aika päästää irti niistä konflikteista, siitä myrskystä, mikä on ehkä aikaisemmin ollut. Tämä voi olla myös jotain, mikä on ollut sen omassa päässä. Tämä kalojen kausi on ollut hyvin usvanen, hämmentävä, koska kalathan on yhteydessä 12 huoneeseen, niin kuin me ollaan puhuttu. Puhuttu tässä aikaisemmissa tulkinnoissa ja siellä on tosi usvasti, sillä se puhuu unista ja unelmista painajaisistakin, mutta myös siitä, että me ei nähdä oikein eteemme ja on parempi ehkä antaa sen usvan laskeutua. Miekkojen kutonen voisi puhua siitä, kun se alkaa pikkuhiljaa hälvenemään ja meillä on mahis nyt liikkua. Okei, tuonne suuntaan. Näin. Tuolla ei ole enää niin sumusta ja takkusta. Keskiössä on tämä maljojen kolmonen. Sitä on nyt tullut paljon. Se on mukavaa energiaa. Tämä muistuttaa nyt meitä aina sovusta, sopimisesta. Tämä voi olla yhteen paluu rakkaiden kanssa, jos on ollut näitä konflikteja. Sopimisesta, yhteen paluusta, jälleen näkemisestä. Mutta maljojen kolmonen puhuu myös siitä, me puhuttiin tästä viimeksi, eikö niin? Et elämän ei pidä eikä kuulu olla niin helvetin vakavaa koko ajan. Tämä puhuu sitten, että iloitaan, nautiskellaan sitä, mitä meillä on. Ja yleensä nimenomaan just rakkaimpien ihmisten kanssa, ketä kuuluu sun sielun perheeseen. Yhdessä olemista. Se voi olla myös jonkinlainen juhla, juhlan aihe, joku kutsu jonnekin juhliin, illanistujaisiin, whatever. Kunhan sä vaan nautit ajasta muiden kanssa, mut nauttii ajassa sun kanssa ja nimenomaan ihmisten kanssa, ketkä on sun sielun eläimiä ja kuuluu siihen sun laumaan. Ja sauvojen kasi, tässä on nyt sitä liikettä, mitä me ollaan ehkä toivottu. Odoteltukin, se meinaa liikettä eteenpäin, ehkä tuntuu sitä, että asiat on ollut pitkään jumissa. Että joku tietty asia ei ole liikkunut tai moni asia ei ole liikkunut yhtään minnekään. Mutta sauvojen kasi saattaa nyt puhua siitä, että asiat liikkuu. Täysi kuu on aina jonkinlainen täydentyminen, päätös, joku kliimaksi. Ja jos sä haluat funtsia, mitä tapahtuu edellisen neitsyen uuden kuun aikaan, eli tää oli no siis syyskuussa, viime syyskuussa, eikö niin? Joo. Niin mitä sä oot silloin laittanut liikkeelle? Ootko sä lähtenyt silloin manifestoimaan jotain, mikä nyt tavallaan saa sen muotonsa? Jotain, mikä lähtee nyt toden teolla silleen liikkeelle, etenemään se.
Mä löydän oikeita sanoja. Mä unohin sen. Liike. Kuitenkin sauvojen kasi puhuu myös kommunikoinnista. Mitä tahansa tämä on, tämä tulee tuomaan vakautta. Tämä tulee nyt tuomaan sitä vakautta, turvallisuutta, sitä sellaista pitkäikäisyyttä sen tilalle, missä on aikaisemmin saattanut olla ihan helvetin epävarmaa ja huojuvaa. Miekkojen kutosen tarkentaa miekkojen kolmonen. Ja täällä on nyt se, mistä me purjehditaan pois miekkojen kolmosesta. Eli miekkojen kolmonen voi edustaa tätä riitaa. Tämä olisi loppu. Tämä voi edustaa riitaa, konfliktia, eroa, jotain menetystä, jotain mitä tahansa tämä sulle on, niin se on tehnyt kipeätä, se on sattunut sun sydämeen isosti. Jollakin se saattaa sattua vieläkin, ja kauhean iso hali minulta sinulle, jos tuntuu vielä kipua, mutta pelko pois, tää on jäämässä taakse. Miekkojen kutonen, miekkojen kolmosen kanssa se voi just meinata sitä, että tämä konflikti jää taakse, tämä paha mieli jää taakse, tämä suru jää taakse, sieltä seilataan pois jotain, jätetään menneisyyteen, minne se kuuluu. Koska jos me ei päästä koskaan eteenpäin, jos meidän perässä roikkuu jatkuvasti kaikki meidän menneisyyden kaunat tai surut tai petokset tai riidat tai mitä tahansa. Ei me päästä silloin liikkumaan. Eli jos tästä on liikkuminen eteenpäin, niin kuin täällä on liikkuminen eteenpäin, niin se mikä on tapahtunut menneessä, se pitää jättää sinne menneeseen. Olko se sitten vaikka ihan vaan sun oma suru siitä. Totta kai asioille, mitkä on poistunut meidän elämästä tai ihmisille, mitkä on poistunut meidän elämästä, totta kai meidän pitää antaa itsellemme aikaa surra sitä. Se on ihan selvä. Ei me olla koneita, meidän pitää ja kuuluukin surea, käsitellä ne tunteet. Mutta se, että me jäädään vellomaan siihen ja jossittelemaan, niin se ei taas auta meitä yhtään missään asiassa, eikä se päästä meitä liikkumaan eteenpäin. Maljojen kolmonen, hänet tarkittaitte, hallitsija. Hänet tarkentaa hallitsija. Tämä voi olla niin kuin divine maskuliininen, jumalallisen maskuliininen energia. Tämä voi olla ihminen sun elämässä, maskuliini sun elämässä, tai sen tämä on sun oma energia. Tätäkin meillä on ollut tätä maskuliinia, mutta eikö se ole tullut aikaisemmin hirveän paljon käänteisenä? Tai jotenkin voimansa menettäneenä nimenomaan. Hallitsija suojelee. Hallitsija suojelee, hän tekee tekoja, hän on rohkea, päättäväinen. Hän haluaa rakentaa ja luoda asioita, hän haluaa mennä eteenpäin. Hänellä on itsekuria, järjestelmällisyyttä, älyä ja myös tunneälyä, että hän saa kaiken tapahtumaan ja tehtyä, minkä hän haluaa. Tai meinaa nyt tätä johdon ottamista. Hallitsija on johtaja, se lead, eli leader, eli johtaa. Jollekulle tämä hallitsija oot sinä itse. Joku ottaa itse tämän hallitsijan roolin nyt, missä jokaisessa on sitä sukupuolesta riippumatta, ja lähtee johtamaan.
kun sen aika alkanut pikkuhiljaa olemaan, mä nyt ehkä näen pikkuhiljaa tämän kalojen 12 vuoden Neptunuksen sumun hälvenevän ja me pystytään taas liikkumaan, koska tuollaisessa sumussa kun me ollaan, me ei ole ehkä parempi silloin pysyä paikallaan, reflektoida, kuin että me lähdetään summan mutikassa sokkona liikkeelle ja sitten me tiputaan kaivoon tai minne me nyt tiputaankaan, mutta niin kuin, että liikkuminen semmoisessa sumussa voi olla virhe. Mutta tämä on nyt se, mikä vie eteenpäin. Joillekin tämä on taas maskuliini, joka tulee kohti. Joku ehkä haluaa pyytää anteeksi, yhdistyä tai sovittaa, mitä tahansa tämä on. Sovittaa. Nämä tapahtumat mahdollistavat miekkojen kolmosen, mitä on tapahtunut. Tämä meinaa sopua yhdistymissä. Yhdistymistä, yhdessäoloa. Joillekin tämä ihminen saattaa olla joku, kenet sä kohtaat, kun sä oot tämmöisessä elämää syleilevässä, vastaanottavassa tilassa ja energiassa oman itsensä elämän kanssa. Siinä fiiliksessä, että mä ansaitsen vaan kaikkein parasta. Mä ansaitsen kivoja ja kauniita asioita ja hyviä asioita mun elämään. Mä ansaitsen rakkautta. Ja siinä upeassa vastaanottavassa tilassa on myös rakkauden mahdollista tulla. Kohta me päästään etenemään, kohta me päästään liikkumaan. Sauvojen kasin tarkentaa lanttien kasi. Päästään työstämään. Päästään tekemään asioita, koska tekeminenhän ei koskaan lopu. Jos me luulet, että me ollaan valmistuttu jostain tai me ollaan valmiita jossain suhteessa, niin sitten tulee kuitenkin aina lisää oppimista. Mutta sauvojen kasin kanssa tämä on jotain, mitä me halutaan tehdä, jotain, mitä me halutaan työstää. Se meinaa ahkeruutta, päättäväisyyttä, sitä, että mä oon nyt päättänyt. Että mä handlaan tämän, mä oon päättänyt, että mä korjaan tämän, mä oon päättänyt, että mä opiskelen tämän, mä oon päättänyt, että mä rakennan tämän, eteenpäin mennään. Jollakin tämä on erittäin edullinen, mitä liittyy oikeasti niin kuin uraan, etenemiseen ehkä uralla tai työelämässä tai jossakin projektissa, mitä sä oot työstänyt ja mikä on ehkä saattanut tuntua, että se on jollain tavalla jumissa. Tai sitten tämä on vaan ihan sun oman itses työstämistä, tämä tilanne, mikä täällä on, mikä lähtee liikkeelle. Otetaan vasara ja kirves käteen ja aletaan niin kuin oikeasti sille kääritä hihat, että no niin, miten tämä korjataan. Miekkojen kolmonen, se on jättänyt jotain, koska se on satuttanut. Siellä on jotain, mitä täytyy parantaa. Meissä itsessämme yhteydessä johonkuun toiseen. Mutta täällä on halu rakentaa, halu korjata asiat. Ja täällä on nyt mahdollisuus saattaa asiat lopputulokseen, täydentymiseen, niin kuin täydet kuut meinaa täyttymisiä. Lanttien kympit on myös sama kuin se on täysikuu, se on täyttymys, täyttyminen, eli vakaus. Pitkäkestoisuus. Jollakin tulee tilaisuus työskennellä jossain kauempana. Joku saattaa joutua muuttamaan työn perässä tai työn takia. Mutta se on totta kai ihan joillekin. Mutta keskiössä on tämä, taas tämä on ihan määrittävä yleensä maljojen kolmosesta, kun se oikeasti nyt muistuttaa meitä siitä hyvin samankaltaista energiaa totta kai, kun se on tämä, että sä oot hyvä, nauti elämästä, tiedä, että sä oot kaikkien kauniitten asioiden arvoinen, inspiroituja tekoja, lanttien kasi tekoja ja inspiroitumista on tämä koko pöytä täynnä.
kaiken ei kuulu olla koko ajan tekemistä, suorittamista. Kaiken ei kuulu olla vakavaa. Vaan me tehdään jotain, mikä täyttää sitä meidän omaa maljaa, täällä näin. Toteutetaan sitä, mikä tekee meidät iloiseksi, mistä me koetaan iloa, mistä me koetaan onnea, mistä me koetaan, mikä tekee meidän olon oikeasti hyväksi. Ja me katsotaan sitten seuraavaksi tästä. Ja kohtalo vastaa samalla tavalla. Koputinko mä? Mitä vielä? Neitsyön täydelle kuulue. Mitä energioita, viestejä, ohjeita on mun örvelöille? Tää on rakentavaa keskustelua. Rakentavaa keskustelua. Jätetään haava sinne, minne se kuuluu, eli menneisyyteen. Liikutaan pois kivusta, kivun aiheuttajasta. Sitten täällä on balsamia näille haavoille. Sopu, yhteen palaaminen, yhteen kokoontuminen oman sielun, perheen kanssa, rakkaiden kanssa. Otetaan johto. Toteutetaan tämä paluu, tämä juhliminen. Tietoisella päätöksellä, että tätä on se, mitä me halutaan tehdä, tästä me nautitaan. Näin sen kuuluu mennä ja näin se kuuluu tehdä. Keskustelua, etenemistä, rakentavaa etenemistä, rakentavaa keskustelua. Vakaalta pohjalta. Pidän tämä pöytä nyt silleen vähän tiivistettynä. Jännetupintuleus, ottakaa hetki. Mitäkö jos palkkaisi jonkun sekoittaa näitä kortteja? The Chess Queen, shakki kuningatar. Ja hän tuli ihan oikein päin, eli liittolaisena. Shakki kuningatar. Shakki kuningattarella on kaikki työkalut, mitä sä tarvitset. Kaikki työkalut, mitä sä tarvitset saavuttaaksesi sun elämäsi tarkoituksen, rauhan ja yltäkylläisyyden. Kun hän saapuu sun liittolaisena, sinulle annetaan tehtävä kysyä hengeltä, pyytää hengeltä visio sun elämästäsi. Pyydän myös saada tietää oikeat teot, oikeat tehtävät, mitä sun täytyy tehdä varmistaaksesi, että sä teet oman osasi sun unelmiesi avautumisessa. Sitten luottamuksen vallitessa sallit tämän strategian tulla sinulle jumalalliselta. Ovatko sinun omat maalisi, omat tavoitteesi ja halusi linjassa jumalallisen suunnitelman kanssa sinun elämästäsi? Tämä on muistutus siitä, että on olemassa sinun suunnitelmasi
ja on olemassa jumalallinen suunnitelma sinun varallesi. Kun sinä olet linjauksessa jälkimmäisen kanssa, kaikki viestit, joita sinulle toimitetaan auttamaan sinua, tulee olemaan oikeita askeleita sinulle, joita ottaa elämässäsi seuraavaksi. Shakti kuningatar sanoo, että sinä tulet voittamaan tämän pelin niin kauan kun sä annat hengen valita sinun liikkeesi, eli ohjata sun liikkeitä. Seuraa omaa autuuttasi ja näitä inspiroituneita viestejä, joita sinun oma sielusi sulle kuljettaa. Sinä et voi hävitä, kun sinä astut Shakti kuningattaren todellisuuteen ja hän on sinun liittolaisenasi. Eli on olemassa sun oma suunnitelma ja on olemassa sun jumalallinen suunnitelma sun varalle. Ja kun sä oot linjauksessa tämän jälkimmäisen kanssa, eli jumalallisen suunnitelman kanssa, sä et voi hävitä. Sä tulet tietämään, mitkä on seuraavia oikeita askeleita sun ottaa elämässä. Hän tuo sulle työkalut, että sä pystyt saavuttamaan sun elämäsi tarkoituksen, rauhan ja yltäkylläisyyden. Me ollaan liikkeellä kohti sitä elämän tarkoitusta, omaa, jokaisen ikiomaa elämän tarkoitusta. Älä missään näitä viestejä, mitä sä saat hengeltä, universumilta, Jumalalta, millä nimellä sä häntä haluat kutsua. Pyydä, että hän ohjaa sua, että sä tiedät, mitkä on oikeat askeleet sun ottaa. Ja luottamuksella, täydellisellä luottamuksella, kuitenkin anna ne ohjat lopulta jumalalliselle. Luota, että sua ohjataan oikeaan. Ihanaa viestiä. Eikä olekin vähän tuommoista neitsytmäistä energiaa Shakti kuningattaressa myös? On. On siellä. Tämmöiset viestit nytten sitten. Neitsyön täydestä kuusta. Kertokaa fiilikseen, mitä tämä herätteli. Miten sä itse aiot juhlistaa tulevaa täyttä kuuta. Kiitos, että jaksat mulkoilla tänne asti. Jos et ole tilannut vielä kanavaa, niin pistä tilauksen, heille kommenttia, heille peukkua ylöspäin. Se on hirveän iso apu minulle. Olette mulle ihan hirvittävän rakkaita. Pitäkää huolta itsestänne ja me taas nähdään pian. Moikka.